Tänne, tuppa kattomaan vaaria. Tulepa käymään, tule tänne. No, pistähän vauhtia jalakoihin. Arvaa mitä. Arva. No puhu nyt jotain, saatana. Voi voi. Oot aika kylmä. Onko ruumista piteellis käessä? No. Isi, sulla haisee henki. Kuule, eläpä nyt alas siitä. Isi, mitä sä oot syönyt? Isi on kuule syönyt kakkoa. Isi on syönyt kakkaa. Elä syökö, se haisee pahalle. Isi. No. Lopeta se hengittäminen. Enpä taida lopettaa. Tai enpä katkaista sulta niskat, saatanan pieni räkäinen penikka. Isi, elä viitti. Kyllä mä viitin vaan. Ja et valita enää mistään, saatanan penikka. Isi. No mitä nyt taas? Että saatana lopeta se hengittänyt, mulla sullaa kohta toinen puoli naamasta. Jaha. Vai että noin paljon vittuilet, niinkö? Pitäisikö sut ehkä heittää ikkunasta ulos? No, en halua. Mä älä viitti hengittää. Kyllä mä taidan viittiä hengittää. Saatana, haista vittu. Että vittu on tommonen kusipää pentu. Niin. Mitä muuta oli asiaa? Onko mitään muuta loukattavaa vielä? Että mulla on huono hengitys? Mitä muuta? Mitä muuta? Isi. No mitä? Sulla on saatanan karhia käsi. Mitä vittua tuokin nyt tarkoittaa? Mistä vitusta nää nyt puhut, saatanan penikka? Sot on vittu siitetty vähän vinnoa. Isi, elä viitti haukkua. Sulla on käsi niin kuin joku vanha karhun tassu. Eläpä viitti nyt vittuilla isille. Isi suuttui ottaa remmi. Niin, oliko vielä muuta? Oliko muuta? Oliko? Oliko muuta asiaa? Että tuukkona vielä tänne vittuulee. Vittu, mä nakkaan ikkunan läpi sut. Jäät sinne hankeen makkaa. Niin. Hankeen jäät. Niin. Hyvä. Hyvin homma.